Moi tuoksuttelijat, terveisiä Lontoosta. Kävin kuluneella viikolla vähän nuhkimassa Lontoon tuulia ekaa kertaa. New Yorkin jälkeen ajattelin, että no, onkohan tosta Lontoosta nyt mihinkään. Mulla oli pikkasen ennakkoluuloja kaupunkiin kohtaan, mutta ihan syyttä suotta. Tosi ystävällisiä ihmisiä, turvallisen oloinen paikka, suht turvallinen suurkaupungiksi. Hajuvesiähän mä siellä aika paljon metsästelin ja olin hajuvesitaivaassa, täytyy sanoa, verrattuna vaikka Helsinkiin. Ei Suomessa ole kauheasti mitään. Se on vaan raaka ja kylmä fakta, joka pitää todeta. Mutta mä kävin Elizabeth Streetillä Les Senteursissa, sellainen pieni hajuvesiputiikki. Aivan loistavaa palvelua, todella kattava kokoelma, suosittelen todella lämpimästi, jos olette suuntaamassa Lontooseen, sitä ei voi jättää väliin. Lisäksi esimerkiksi Selfridges tavaratalo ja Harrodsin yläkerrassa, viidennessä kerroksessa, on Roja Dove liike. Tai oikeastaan se on sellainen oma hajuvesi taivaansa. Ja siellä on aika eksklusiivisia, aika todella eksklusiivisia hajuvesiä. Ja samoin sitten siellä ihan Harrodsin alakerrassakin löytyy paljon sellaista, mitä ei Helsingistä, Suomesta löydy. Tuskin Tukholmastakaan. Eli suosittelen. Hieno kaupunki kaiken puolin. Myöskin hajuvesien ulkopuolella. Okei, tuosta Bond number 9in Andy Warhol. Success is a job in New Yorkista. Mä kokeilin tätä ensimmäistä kertaa eilen. Mä olin saanut näyttää tuolta reissulta ja se oli yllättävän mukava. Samaan aikaan mulla oli Harrods Rose ja Success is a Job ranteilla. Ja ensin mä ajattelin, että hei Harrods, tää on tosi kiva. Ja toisaalta sitten 5 minuuttia, ottakaa vaan 5 minuuttia kulu. Ja kävi niin, että Success is a Job in New York vei ehdottomasti voiton. Alku ei vaikuttanut mua ihan kauheasti, koska alussa on bergamottia, korianteria ja kardemummaa. Eli alku on varsin mausteinen. Ja kuitenkin sen alun jälkeen tuoksu lähtee kehittymään hyvin nopeasti ruususeen suuntaan. Tämä on vaniljatuoksu, jossa ruusu ja mandariini, luumu ja oikeastaan myös ihan pieni säväys paprikaa, niin ne tukee sitä vaniljaa, ne tekee siitä tosi herkullisen. Ja mikä erikoista, vaikka mä yleensä tykkään ajatella ja vähän markkinoidakin hajuvesiä, kaikkia hajuvesiä täysin uniseksinä, niin se, että Bond number 9 on itse luokitellut tämän hajuveden uniseksi kategoriaan, niin se pikkasen nostatti mun kulmakarvoja, sillä tää on tosiaan sellainen pikkasen puinen, hyvin rikas, täyteläinen, kermanen ja vanilja, meripihka, ne antaa sellaista just sitä rikkauden vaikutelmaa tähän näin. Ja pitää olla kyllä aika rohkea mieheksikin, että päättää aamulla valkata tämän päälle, jos on menossa vaikka töihin. Toisaalta tässä voi ihan hyvin iskeä kultasuoneen, jos miehet uskaltaisi tätä pistää päälleen, niin voi olla aivan varma, että kommentteja, no en mä nyt etukäteen osaa ennustaa, että tuleeko ne olla hyviä vai huonoja kommentteja, mutta varmasti kommentteja ja reaktioita herättää. Ehdottomasti paras Bond number 9, mitä mä oon tähän mennessä haistellut kunnolla, eli muuten mä tunnen Bondeista Brooklynin, New Harlemin, Coney Islandin, sitten totta kai tää, Harrods Rose ja Central Park West. Ja tää on niistä voittaja toistaiseksi. Kun mä kävin Harrodsilla, Bond number 9 löytyy ihan alakerrasta. Ja siellä oli valtava valikoima, koko Bondin valikoima, niin kyllä siellä riittää kokeiltavaa aika paljon ja testailtavaa. Katsotaan, oliks mulla muuta mielestä. Joo, eipä tässä. Tuntui vaan, että tää oli mulle ihan opiumia sen 5 ensimmäisen minuutin jälkeen, kun päästiin eroon niistä liioista koriantereista ja kardemummista.
se mandariini jää kyllä tosi mukavasti sieltä top noteista sinne sydännuotteihin leijumaan. Ja luumun kanssa se tekee tästä kyllä ihan erinomaisen hyvän. Jostakin syystä ihmiset on ainakin netissä esittänyt tästä tosi jakautuvia mielipiteitä. Tässä on kyllä tietynlaista syvyyttä, eli pelkästään sellainen niin kuin ihan flimsy tämä ei ole. Ja vielä pohjallahan on myöskin patsulia. Se ei anna tässä tapauksessa hajuveteen ryhtiä, mutta sellaista tiettyä syvyyttä. Ja se on vähän vaikeasti sieltä kyllä haistettavissa, mutta ilman patsulia mä voin kuvitella, että tämä olisi vähän liian fluffy. Joten no, koklatkaa ja valitettavasti mä luulen, että mä pidän näytteen ihan itselläni, koska mä tykkäsin tästä hirveästi, mutta netistä ja varmaankin myöskin nyt tämän meidän uudelta Googlein perustamalta tuoksufoorumilta, jolta kulta saattaisi löytyä tätäkin. Moi moi!